Ja tämä esitys käsittelee 8. Suomen tasavallan presidenttiä Urho Kaleva Kekkosta, joka eli vuosina 1900-1986. Ja tässä sitten kuva Kekkosesta, kaljupää ja paksusankaiset lasit, hyvin tämmöinen suorastaan ikoninen hahmo. Ja Kekkonenhan on meidän pitkäaikaisin presidentti, ja sen takia tästä nyt voisi tehdä tavallistakin pitemmän tästä videosta, mutta yritän pitää tämän mahdollisimman tai kohtuullisen tiiviinä. Sitten mulla löytyy 3 muuta esitystä hänestä, ja tuossa lopussa sitten annan vinkit näihin, ja samaten tässä video alla. Kuva on presidentti.fi-sivulta, edelliset presidentit alasivulta, ja alkuperäinen lähde on Sotamuseo Puolustusvoimat. No, ennen presidenttikautta, jos katsotaan Kekkosen elämää, niin hän syntyi metsätyömiehen perheeseen vuonna 1900 Pielavedellä. Syytä mainita, että se kyseessä ei ollut savupirtti, vaikka silloin Kekkosen presidenttikaudella sitten näin väitettiinkin. Kuvista raaputettiin savupiippu pois siitä talosta. No, täällä niin kuin haluttiin korostaa sitä Kekkosen kansanomaisuutta ja köyhiä oloja, joista hän lähti, mutta tämä nyt ei pidä paikkaansa. Kekkonen vietti lapsuutensa ja nuoruutensa Savossa ja Kainuussa. Hänen isän työn perässä kuljettiin, ja vaikka perhe nyt ei sillä lailla hirvittävän rikas ollut, niin siitä huolimatta Kekkonen oli vara kouluttaa, että hänet lähetettiin, tai hän sitten Kajaanissa meni lukioon, mikä ei ollut ihan kaikkien lasten ulottuvilla, mutta Kekkosen ulottuvilla oli. Ja kun hän oli lukiossa, niin hän osallistui sitten, tai syttyi sisällissotaan, johon Kekkonen osallistui vapaaehtoisena valkoisten puolella. Hän liittyi Kainuun sissirykmenttiin, joka muodostettiin Kajaanissa, ja osallistui sitten taisteluihin. Taisteluihin tuli sieltä tätä itäistä Savon reittiä, Savo-Karjalan rintamalla taisteli, ja osallistui tosiaan ihan taisteluihin, mutta sitten myöskin teloituksiin, tunnetuimpana varmaan tämä. Tai niin, osallistui näihin teloituksiin, ja sanoi sitten myöhemmin, että teki hänen suuren vaikutuksen, mutta oli hyvin järkyttynyt, mutta sitten tästäkin ollaan nyt oltu vähän sitten useampaa mieltä Kekkosen persoonasta tai persoonan vuoksi, ne joka tapauksessa. Kekkonen opiskeli tai pääsi yliopistoon. Tämäkin kertoo sitten, että hänen perheensä ei ihan köyhä ollut, kun oli varaa lähettää poika Helsinkiin. Opiskeli lakia ja sitten oikeastaan jo Kajaanin aikaa, mutta viimeistään Helsingissä, niin hän sitten liittyi etsivään keskuspoliisiin, lyhennetään EK, Valpon eli valtiollisen poliisin edeltäjä, joka taas sitten edelsi suojelupoliisia eli Supoa. Ja tämä oli tämmöinen suomalainen turvallisuuspoliisi. Kekkonen oli tämän EK-etsivänä ja sangen tunnettu tämmöinen kommunistien ja niin kuin muiden tämmöisten agenttien tutkija, ja piettiin itse asiassa aika kovakätisenä kuulustelijana. Hänen vaimonsa toimi EK:ssa sitten, tai myöhempi vaimonsa Sylvi toimi EK:ssa samaan aikaan kirjurina. Kekkonen kuului opiskeluaikaa AKS:ään, oli hyvin kiihkeä suomenkielinen. Tämä AKS-jäsenyys nyt sinänsä ei ole niin hirveän merkittävä, koska tuohon aikaan aika iso osa yliopisto-opiskelijoista kuului siihen, mutta tietysti pakollistahan se ei ollut, ja kyllähän AKS aika kiihkeä järjestö oli, että kyllä se niin kuin Kekkosesta aika paljon kertoo tietysti, että hän liittyi siihen. Kekkonenhan muun muassa sitten tervasi näitä katukylttejä kuulemma, eli kun Helsingissä oli suomenkielisiä ja ruotsinkielisiä katukylttejä, niin niitä ruotsinkielisiä sitten sotkettiin, että haluttiin osoittaa, että Suomi on suomalainen ja yksikielinen valtio. Kekkonen oli kova urheilija, nimenomaan yleisurheilun puolella teki muutaman Suomen ennätyksenkin. Vuonna 1936 sitten pääsi eduskuntaan maalaisliiton edustajana, eli hän liittyi maalaisliittoon ja toimi siinä sitten, ja tosiaan 1936 pääsi
eduskuntaan. Heti ensimmäisellä kaudella pääsi sisäministeriksi. Yritti lakkauttaa IKL:n näiden niin sanottujen kommunistilakien nojalla, eli Lapuan liikkeen vaatimuksestahan oli säädetty aikaisemmin 30-luvulla nämä kommunistilait, joiden perusteella voitiin sitten lakkauttaa kommunistinen toiminta ja sitten siihen rinnastetut tai semmoiseksi katsotut järjestöt ja yhdistykset ja antaa tuomiota siitä toiminnasta. Ja sitten kun IKL alkoi radikalisoitua, tietysti sillä oli hyvin radikaali tämä tausta, mutta sitten siellä oli esimerkiksi osallistumista Viron vallankaappaushankkeisiin ynnä muuta, niin sitten Suomessa heräsi ajatus siitä, että voitaisiko tämä IKL lakkauttaa näiden samojen lakien pohjalta, ja sitten Kekkosen poliittiset vastustajat käytti näistä tämmöistä nimitystä kuin Kekkosen konstit, joka jäi sitten elämään tämmöisenä terminä. Kun talvisota syttyi, niin hallitus hajosi ja sitten tai hallitus niin kuin vaihdettiin. Rytin hallitukseen Kekkonen ei päässyt, hän oli ollut sisäministerinä tosiaan tässä edellisessä hallituksessa. Ja kuitenkaan Ryti ei häntä hallitukseen ottanut. Ja Kekkonen oli sitten hyvin kiihkeä tämän talvisodan ajan ja muun muassa äänesti talvisodan rauhantekoa vastaan keväällä 1940 eduskunnassa. Löytyypä sieltä meikäläisenkin sukulainen sieltä. Että tämä niin kuin osoittaa tätä Kekkosen kiihkeyttä, että kun sota näytti aika lailla, niin kun tämä sodan tilanne aika huonolta, niin siitä huolimatta hän vastusti sitä rauhaa. No sitten jatkosodan aikana Kekkonen toimi valtionhallinnossa erinäisissä tehtävissä ja sai sitten huomattavaa näkyvyyttä Suomen Kuvalehdessä tämmöisellä Pekka Peitsi-nimimerkillä. Oli julkinen salaisuus, että Kekkonen kirjoittaa tähän. Ja alkuvaiheessa ne Pekka Peitsen kirjoitukset, niin kuin tämmöiset kolumnit, oli aika räväköitä ja hyvinkin semmoisia kiihkeitä, ja niissä ei kyllä todellakaan niin kuin nähty vaihtoehtona mitään erillisrauhaa Neuvostoliiton kanssa, päinvastoin. Mutta sitten Kekkosen poliittinen linja muuttui siinä jatkosodan aikana, ja tämä aikaisempi hyvin jyrkkä linja vaihtui sovinnonhakuun Neuvostoliiton kanssa tuossa suunnilleen Stalingradin taistelun päättymisen jälkeen, eli siellä 43 talvella. Ja tässä vaiheessa niin kuin se erillisrauhan mahdollisuuskin nähtiin jo ihan näissä kolumneissa ihan mahdollisena. Ja sitten 44 Kekkonen pääsi Paasikiven hallitukseen. Hän toimi oikeusministerinä ja profiloitu sitten näissä sotasyyllisyysoikeudenkäyntien järjestämisessä. Kun lähtökohtaisesti niin kun suomalaiset poliitikot ja aika moni suomalainenkin oli sitä mieltä, että nämä sotasyyllisyysoikeudenkäynnit on pakko järjestää, että Neuvostoliitto pysyy tyytyväisenä ja niitä sotasyyllisiä ei vie sinne Neuvostoliittoon tuomittavaksi, niin Kekkosen toiminnasta sai semmoisen vaikutelman, että hän ei suinkaan niin kun ollut pelkästään tätä mieltä, vaan oli niin kuin sitä mieltä, että ne tosiaankin pitää järjestää ja ne tuomioiden pitää olla mahdollisimman ankarat. Myöskin Kekkonen sitten profiloitu Paasikiven linjan kannattajaksi, eli siis tämän Neuvostoliiton tyytyväisenä pitämisen kannattajaksi jo tässä vaiheessa. Ja sitten 46 Kekkonen jäi hallituksen ulkopuolelle. Kun Paasikivestä tuli presidentti ja hallituksessa tapahtui muutoksia, kun pääministeri siirtyi presidentiksi, niin sitten seuraava pääministeri ei Kekkosta hallitukseen kelpuuttanut. Ja nyt sitten Kekkonen rupesi muokkaamaan Maalaisliiton politiikkaa, eli hän ryhtyi solmimaan Maalaisliiton ja SKDL välille, eli tämän kommunistien peitepuolueen välille yhteyksiä, koska Maalaisliitossa nähtiin SDP niin kuin pahana kilpailijana ja sen takia sitten haettiin poliittisia liittolaisia ja liittolaisiksi kelpasi nyt sitten tämä SKDL. Vuoden 50 vaaleissa Kekkonen oli ehdokkaana, että vaikka hän oli niin kuin Paasikiven linjan kannattaja ja häntä piettiin niin kuin tämmöisenä
mitenköhän se nyt sanoisi, tämmöisenä Paasikiven opetuslapsena tai tämmöisenä niin kuin poliittisena seuraajana. Mutta siitä huolimatta hän kävi vaalikampanjaa sitten Paasikiveen vastaan. Paasikivi valittiin sitten vuonna 50, että vielä ei ollut Kekkosen aika. Kuitenkin Paasikivi sitten valitsi Kekkosen pääministerikseen. Vuodesta 50 lähtien se Kekkonen toimi niin kuin 4 eri hallituksessa pääministerinä. Nämä ei ole peräkkäisiä nämä hallitukset. Että tästä voi niin kuin päätellä, että tuohon aikaan hallitukset oli hyvin lyhytikäisiä ja lyhytaikaisia, mutta kuitenkin että Kekkonen oli tämmöinen Paasikiven luottomies pääministeriksi. Ja tänä aikana sitten Kekkosen poliittinen linja suuntautui yhä avoimemmin ja yhä syvemmin sinne Neuvostoliiton suuntaan. Että kun sitä yhteistyötä piti kerran tehdä, niin Kekkonen sitten koko ajan niin kuin syvensi ja lisäsi sitä yhteistyötä. Paasikivi näki sen jo niin kuin vaarallisena ja oli niin kuin sitä mieltä, että Kekkonen meni jo liian pitkälle siinä yhteistyön tekemisessä, mutta niin kuin kuitenkin, että tämä oli se hänen linjansa. No, presidentiksi Kekkonen sitten valittiin vuoden 1956 vaaleissa. Hän toimi pääministerinä noiden vaalien aikaan. Maalaisliitto asetti hänet ehdokkaakseen. Ja sitten kolmannella kierroksella vastakkain oli SDP Fagerholm ja Maalaisliiton Kekkonen. Ja silloin Kekkonen kukisti sitten Fagerholmin tai voitti Fagerholmin tiukimmalla mahdollisella erolla 151-149. Ja tästä on sitten paljon kiistelty, että tai tämän olisi periaatteessa niin kuin pitänyt mennä tasan niin sen mukaan, mitä niiden valitsijamiesten niin kuin odotettiin äänestävän, mutta sitten sanotaan, että yksi lipesi sieltä Kekkosen taakse ja on arvuteltu, että kuka se näistä valitsijamiehistä oli ja millä hänet ostettiin, mutta sitten myöhempi tutkimus on itse asiassa päätellyt, että tätä liikettä on tapahtunut molempiin suuntiin, että osa näistä, joiden niin kuin periaatteessa olisi pitänyt äänestää Kekkosta, niin äänestikin Fagerholmia ja sitten päinvastoin. Että tästä niin kuin on oikeastaan turha spekuloida, että kuka se olisi se yksi ollut, että niitä oli varmaan useampi. No sitten seuraavissa vaaleissa vuonna 1962, niin silloin nämä Kekkosen vastustajat puuhasivat tämmöistä Honkaliittoa. Eli suurin osa muista puolueista kuin Maalaisliitosta niin asettu tämmöisen Honka-nimisen porvarin taakse, mutta Neuvostoliitto sitten reagoi tähän hyvin jyrkästi, seurasi tämmöinen noottikriisi, tämmöinen ulkopoliittinen kriisi, jossa pelättiin jo, että Neuvostoliitto mahdollisesti aloittaa jopa sotilaalliset toimet Suomeen vastaan, ja näitä Olavi Honka sitten vetäytyi tästä presidenttiehdokkuudesta, ja sitten Kekkonen valittiin ensimmäisellä kierroksella. Sama juttu vuoden 68 vaaleissa, eli myöskin niissä Kekkonen sitten valittiin ekakierroksella. Vuonna 74 vaaleja ei pidetty, vaan edellisenä vuonna Kekkoselle annettiin jatkoaikaa sille kaudelle. Säädettiin eduskunnassa poikkeuslaki vuonna 73 ja Kekkonen sai lisää aikaa sille kaudelleen. Sitten vuonna 78 pidettiin kuitenkin taas vaalit ja Kekkonen valittiin ylivoimaisella enemmistöllä. Hän oli melkein kaikkien puolueiden ehdokkaana niissä vaaleissa. Se oli tämmöinen murskavoitto. No tässä kuvassa Kekkonen on lähdössä Neuvostoliittoon. Tämä on yksi niistä lukuisista valtiovierailuista. Tämä on Finnan sivuilta otettu Suomen ilmailumuseosta CARAIR Oy:n kokoelmasta. US-kuvapalvelu on tämän kuvan alkuperäinen omistaja. Presidenttinä vuonna 1956-82 Kekkonen käytti hyvin laajasti näitä presidentin valtaoikeuksia ja niin kuin jopa ylitti ne sitten, voisi sanoa, että moninkertaisesti. Hänelle luotiin tämmöinen hyvin tarkkaan harkittu urkki-imago, että kansalaiset puhuu hänestä urkkina ja se oli niin kuin tämmöinen jätkä taikka äijä, joka hiihtää ja kalastaa ja metsästää ja ulkoilee ja on rautaisessa kunnossa huolimatta siitä, että on jo yli 70-vuotias. Kymppinen ukko ja niin kuin kaikkea tämmöistä. Se oli niin kuin tämmöinen äijä tyyppi. No sitten tämä Paasikiven Kekkosen linja oli niin kuin
niin kuin tämä Kekkosen poliittinen linja, eli nyt ei puhuttu enää pelkästään Paasikiven linjasta, vaan nyt oli jo myöskin sitten Paasikiven Kekkosen linja, ja tässä tosiaan ideana oli se, että Neuvostoliitto pidetään tyytyväisenä siinä, missä Paasikiven tarkoitus oli välttää se uusi sota Neuvostoliiton kanssa sillä, että niin kuin vakuutetaan Neuvostoliitto siitä, että Suomi ei muodosta enää tai Suomen kautta ei muodostu enää sotilaallista uhkaa Neuvostoliittoon vastaan, niin Kekkosella tämä linja meni jo sitten huomattavasti pidemmälle ja hän niin kuin jatkoi sitä myönnytysten tekemistä sinne Neuvostoliiton suuntaan. Kekkosen ideana niin kuin tässä politiikassa oli se, että hän pyrki luomaan semmoisen vaikutelman, että oli ainoa, joka pystyi hoitaa suhteita sinne Neuvostoliiton suuntaan. Hän niin kuin antoi semmoisen kuvan ja loi semmoisen kuvan, että hän on niin kuin ainoa, joka pystyy keskustelemaan ja Neuvostoliiton johtajien kanssa. Hänellä oli erittäin hyvät suhteet etenkin Nikita Rutseviin, mutta kyllä myöskin esimerkiksi Brezhneviin ja muihin tärkeisiin Neuvostoliiton johtajiin. Hänellä oli ihan henkilökohtainen suhde, mutta Rutsevin kanssa voisi sanoa melkein, että hän oli niin kuin kavereita. Mutta tietysti sitten kääntöpuolena on se, että periaatteessa neuvostoliittolaisilla oli oikeastaan ihan sama, että kuka täällä Suomessa oli vallassa, että kunhan se vaan tekee niin kuin he sanoo, niin silloinhan ne oli, sehän se heille riitti ja silloinhan oli tyytyväisiä, että olisi siihen tehtävään niin kuin voinut kelpata moni muukin kuin Kekkonen. No seurauksena tästä kaikesta oli se, että niin kuin Neuvostoliiton vaikutus Suomeen kasvoi ja sitten se suhtautuminen Neuvostoliittoon, se muodostui määrääväksi tekijäksi myös sisäpolitiikassa sekä poliitikon että puolueaseman osalta. Vähän ilkeästi sanottuna, että mitä enemmän nuoleskelit Neuvostoliittoon, mitä niin kuin hienommin nuoleskelit Neuvostoliittoon, niin sitä paremmin pärjäsit politiikassa. Ihan suoraan se ei näin mene, mutta on siinä niin kuin totta toinen puoli. Ulkomailla puhuttiin tämmöistä suomettumisesta, eli siitä, että Suomi ottaa liian paljon huomioon sen Neuvostoliiton näkökannat. Suomalaiset taas tämä Kekkonen ilmoitti, että jos rauhan säilyminen on niin kuin suomettumista, niin silloin ilomielin me ollaan suomettuneita, että hän niin kuin käänsi sen sillä tavalla. Ja melkein kaikki puolueet taipuivat sinne Kekkosen linjalle vaikutusvaltansa säilyttääkseen, että jopa niin kuin porvaripuolueet, kokoomus lähti tähän mukaan ja myöskin SDP, joka oli kuitenkin jo sieltä Fagerholmin ajoista niin kuin Kekkosen niin kuin tämmöinen vahva vastustaja. Et sitten poikkeuksia oli ihan yksittäiset poliitikot, muutama pienpuolue ja sitten isoimpana SMP, eli Suomen maaseudun puolue, Veikko Vennamon johdolla. Mutta nämä oli tosiaan poikkeuksia ja eikä pystynyt sitä valitsevaa linjaa oikein muuttamaan. No siitä huolimatta on kuitenkin muistettava, että Kekkonen avasi suhteita myöskin länteen ja tärkeimpinä on nämä liittyminen EFTA ja EEC näihin läntisiin talousjärjestöihin. Mun mielestä se osoittaa niin kuin osaltaan sitä, että vaikka niin kuin Kekkoslovakiasta vähän halveksivasti puhuttiinkin ja suomettuneisuuden ajasta ja osa on sitä mieltä, että me oltiin niin kuin suoraan Neuvostoliiton satelliitti, siis tämmöinen alusmaa, niin kuitenkin esimerkiksi Itä-Blokin maille, jollekin vaikka Itä-Saksalle tai Unkarille tai Puolalle, niin olisi ollut täysin mahdotonta liittyä näihin järjestöihin. Että kyllä meillä niin kuin jonkun verran kuitenkin sitä liikkumavaraa oli. Ja tietyllä tavalla no, Kekkonen itse mainosti sitä ja varmaan se hyvin pitkälle pitää paikkansakin, että niin kuin tekemällä myönnytyksiä sinne Neuvostoliiton suuntaan, niin hän sitten ikään kuin osti liikkumavaraa myöskin sinne länteenpäin. Tärkeimpänä niin kuin yksittäisenä tämmöisenä tapahtumana Kekkonen itse piti tämmöistä ETYK-kokousta, eli Euroopan turvallisuus- ja yhteistyökokousta Helsingissä vuonna 1975. Ja siinä se oli hyvin merkittävä tapaus, koska Neuvostoliiton ja Yhdysvaltain johtajat tuli niin kuin henkilökohtaisesti tänne Helsinkiin ja neuvotteli sitten että mitä tässä kylmässä sodassa niin kuin tapahtuu. Ja tämä oli niin kuin tosi tärkeää ihan maailmanpolitiikan kannaltakin, koska
Vaikka tätä on kritisoitu tätä kokousta siitä, että siinä niin kuin tunnustettiin se toisen maailmansodan jälkeinen Euroopan ja maailman kahtiajako, niin kuitenkin Neuvostoliitto siinä varmaan puoli vahingossa niin lupautui siihen, että tämmöistä niin kuin kulttuurivaihto ja tiedonvaihtoakin voi niin kuin tapahtua näiden maiden välillä, ja se niin kuin avasi sitten kanavia näille etenkin Itä-blokin maille ja niin toisin ajattelijoille niin kuin nähdä ja tulla kuulluksi täällä lännessä. Että he niin kuin sai jonkun verran tietoa, että mitä täällä lännessä tapahtuu, ja kävi ilmi, että se neuvostopropaganda ei pidäkään paikkaansa, että lännessä ei kuolla sankoin joukoin nälkään ja porvarit ei juo ruoalla köyhän kansan verta. Vastaavasti taas sitten niin kuin lännessä päästiin näkemään sitä, että mitä siellä Itä-blokimaissa niin kuin oikeasti tapahtuu, ja niin kuin saatiin tietoa siitä, että ei siellä nyt niin hirveän hyvin mene. Et vaikka se ei suoraan johtanut niin kuin siihen Neuvostoliiton romahtamiseen, niin silti on sanottu, että tällä oli niin kuin aika iso vaikutus niin kuin pitkällä aikavälillä. Kekkonen itse toivoi, että hän olisi saanut Nobelin rauhanpalkinnon tästä etykokouksesta ja sen järjestämisestä, mutta näin ei sitten tapahtunut, ja on sanottu, että tämä oli aikamoinen pettymys sitten Kekkoselle. No, ihan jo 70-luvun alussa Kekkonen alkoi kärsiä hyvin vakavista terveydellisistä ongelmista, ja hänellä oli tasapainohäiriötä, muistikatkoksia ja tämmöistä voimattomuutta ja väsymystä aina vaihtelevissa määrin. No, lääkärit tuppas sanomaan, että hyvin se menee ja että pidät pikkusen taukoa, niin se on siinä. Kekkonen itse oli jo välillä vähän niin kuin valmis luopumaan, mutta tämä poliittinen lähipiiri sai hänet sitten jatkamaan. Ja tietysti myöskin henkilökohtainen kunnianhimo, jota Kekkosella kyllä piisasi enemmän kuin monella muulla. Vuonna 1974 hänen vaimonsa Sylvi Kekkonen kuoli, ja tämä oli erittäin raskas isku Urho Kekkoselle, että vaikka Kekkonen oli, sanottaisiko kiltisti, että hyvin värikäs persona, oli alkoholin käyttöä ja oli naisseikkailuja ja oli ties vaikka vallan mitä, niin siitä huolimatta hän kuitenkin rakasti vaimonsa hyvin kovasti ja arvosti tätä. Ja on sanottu, että tämä Sylvi niin kuin pystyi pehmentämään ja pehmensi niin kuin aika paljon sitä Kekkosta ja niin kuin hillitti semmoisia kaikkein pahimpia ylilyöntejä. Ja Kekkonen oli hyvin pitkävihainen ja tämmöinen niin kuin ilkeä kielinen ja osittain ilkeä mielinenkin mies, niin Sylvi pystyi niin kuin tätä puolta sitten hänestä vähän hillittämään. Mutta sitten 74, kun hän kuoli, niin sitten tämä hyvin tärkeä tämmöinen jarru oli sieltä pois. Ja tietysti sitten, kun myöskin terveysongelmat paheni, niin tämä tietyllä tavalla niin kuin lisäsi sitä sitten Kekkosen sapekkuutta. Ja sitten loppua kohti se meni aika rumaksi se homma, että Kekkosen terveysongelmat lisääntyi pikkuhiljaa. Ja tämä johti sitten siihen, että kun valta oli niin kuin keskittynyt sinne Kekkoselle, sitä oli niin kuin Kekkosella huomattavasti enemmän kuin mitä perustuslain mukaan tai valtiomuodon mukaan olisi pitänyt ollakaan, niin nyt sitten se hänen poliittinen lähipiirinsä ryhtyi käyttämään sitä valtaa, ja Kekkonen pikkuhiljaa alkoi muuttua tämmöiseksi keulakuvaksi. Ei ihan täysin, ja eihän niin kuin mikään nukke edes loppuvaiheessa ollut, mutta kuitenkin niin koko ajan kasvavissa määrin niin muut käytti sitä valtaa hänen puolestaan. Ja tämän takia häntä tietysti ei myöskään haluttu sitten päästää eläkkeelle, koska se oli tälle hänen lähipiirille hyvin kätevää, että he pystyivät Kekkosen nimissä hallittamaan. No sitten viimeisellä kaudella vuonna 1981 Kekkonen koki ensimmäisen tämmöisen ison näkyvän tappion, kun hän ilmoitti, että Koiviston pitää erota hallituksineen, mutta Koivisto ei sitten suostunutkaan tähän. Tämä oli niin kuin aikaisemmin olisi ollut täysin poissuljettua, hallitus olisi varmasti eronnut, mutta nyt sitten Kekkonen oli jo niin kuin muuttunut niin heikoksi, että Koivisto uskalsi kieltäytyä. Ja lain mukaan tietysti hänellä oli tähän niin kuin itse asiassa oikeus, ja hän tätä sitten käytti. Ja tästä ei mennyt sitten hyvin pitkään, kun terveysongelmat tuli julkisuuteen. Kekkosen oli pakko erota näiden terveysongelmien takia. Virallisesti se ero tapahtui vasta, kun Koivisto astui valtaan tammikuussa 82, mutta että jo lokakuusta lähtien sitten pääministeri Koivisto toimi virkaa tekevänä presidenttinä, ja Kekkonen ei pystynyt hoitamaan sitä virkaansa. Hän oli hyvin sairas ja kärsi
kärsi muun muassa aivoverenkierron häiriöistä. No, tässä on kuva, kun Kekkonen on pilkillä. Otettu 1960-luvulla. Tämäkin on Finnan sivuilta Suomen metsästysmuseon kokoelmista. Ja kuvatekstissä sanotaan, että saamelaismies katselee vierestä, eipä sitä tiedä, että onko hän sitten saamelainen vai ei, mutta kuitenkin. Et Kekkonen tosiaan hiihti ja kalasti paljon ja loi itsestään kuvaa tämmöisenä, saattaisiko niin kuin eräjormana ja kovakuntoisena ukkona. Ja sitähän niin kuin kyllä aika pitkälle olikin. Mielellään kävi etenkin Lapissa tämmöisillä maakuntamatkoilla ja hiihto- ja kalastusreissulla ja tapasi sitten paikallisia ihmisiä. No, presidenttikauden jälkeen sitten Kekkonen vietti viimeiset vuotensa Tamminiemessä. Se oli ollut presidentin virka-asuntona, mutta kun Kekkonen oli asunut siellä niin pitkään, niin sitten siitä tehtiin hänen hoitokotinsa. Että neljännesvuosisadan hän kerkesi siellä asustella ja se sitten jäikin Kekkosen viimeiseksi kodiksi. Hänellä oli sitten loppuvaiheessa jo erittäin vakavia terveydellisiä ongelmia. Häntä ei enää näkynyt julkisuudessa, että hänen terveytensä romahti kyllä aika lailla täydellisesti. Ja lopulta sitten vuonna 1986 elokuussa Kekkonen kuoli näihin terveydellisiin ongelmiin. No, hänen poliittisen uransa aikana tapahtuneita isoja tapahtumia oli kieliriita. Silloin 20-30-luvuilla tietysti oli alkanut jo aikaisemminkin, mutta silloinkin se oli hyvin näkyvä. Kekkonen oli erittäin kiihkeä aito suomalainen, niin kuin sanottu, niin hän oli hyvin niin kuin suomenkielinen ja suomenmielinen. Lapuan liikkeen Kekkonen vastusti ehdottomasti kommunista ja hän oli siinä sen poliittisen uransa alkuvaiheessa hyvin selkeästi antikommunisti. Niin kuin sanottu, niin myöskin E.K. Valpon etsivänä niin osoitti sen aika lailla käytännössä, mutta sitten hän pyrki lakkauttaa se IKL:n toimiessaan sisäministerinä, että siinä oli niin kuin, hän näki tämmöisen pelin paikan. Sota-aikaan Kekkonen oli vähän sivuraiteella, vastusti tosiaan sitä talvisodan rauhaa, mikä on kyllä suoraan sanottuna aika typerä ratkaisu, mutta saihan silläkin vähän huomiota. Sitten jatkosodan aikaan muutti linjaansa Neuvostoliittoon nähden vähintäänkin 180 astetta. Saksan sota-onnen kääntyminen oli siinä se kulminaatiopiste. Rauha-aikaan Kekkonen pääsi sitten Paasikiven hallitukseen uuden linjan edustajana, että kun hän ei ollut osallistunut siihen hallitustoimintaan silloin sodan aikaa ja ne Pekka Peitsen kirjoitukset oli pehmentynyt, niin Neuvostoliitto kelpuutti hänet sitten tämmöiseksi uudeksi kasvoksi sinne hallitukseen. Tämä ensimmäinen valinta oli hyvin iso tapahtuma, toisaalta siksi, että SDP-ehokas melkein pääsi presidentiksi. Aikaisemmin tämä ei olisi ollut missään nimessä mahdollista, mutta sitten tässä vaiheessa tilanne oli jo muuttunut niin, että myöskin vasemmiston ehdokas kelpuutettiin presidentiksi. Mutta tämä oli sitten myöskin hyvin repivä niin kuin tämä valinta ja siitä riitti aika paljon parranpärinää sitten siitä valinnasta. Heti Kekkosen valinnan jälkeen oli yleislakko vuonna 1956 ja se oli sitten kans tämmöinen hyvin repivä tilanne. Yöpakkaset, kun Neuvostoliitto reagoi sitten SDP:n muodostamaan hallitukseen. Tästä on vähän kyselty, että missä määrin se oli Kekkosen tilaama ja missä määrin se oli Neuvostoliiton oma aloite. Sama juttu noottikriisi silloin ensimmäisten vaalien aikaan, tai siis toisten vaalien aikaa vuonna 1962. Silloin tosissaan pelätti, että Neuvostoliitto voi jopa miehittää Suomen ja kun Kekkonen sitten näytti ratkaisevan sen kriisin, tosin pahat kielet väittää, että Kekkonen olisi tilannut tämän Neuvostoliitosta ja sovittu etukäteen, miten tämä menee tämä homma. Mutta joka tapauksessa niin tämän jälkeen sitten Kekkosella käytännössä ei enää ollut vakavasti otettavia haastajia, ei vaaleissa eikä oikein muutenkaan poliittisessa elämässä. Vuonna 1968 Tšekkoslovakian miehitys, kun Neuvostoliitto hyökkäsi asevoimin toiseen sosialistimaahan, niin miten sitten Suomen tilanne, että onko siinä Suomen politiikassa mitään mieltä, että kannattaako sitä Neuvostoliittoa miellyttää, jos se on kerran noin aggressiivinen. Poikkeuslaki vuonna 1973, tämä Kekkosen kauden pidennys, tämä on kyllä hyvin ruma juttu Suomen poliittisessa historiassa ja tästä tämä on kyllä aika omituinen veto, mutta näin se vain meni.
Mutta sitten tosiaan liittyminen EFTA ja EEC. Tällä saatiin pienennettyä sitä Suomen riippuvuutta Neuvostoliitosta, kun voitiin avata kauppasuhteita sinne lännen suuntaan, tai ne kauppasuhteet lännen suuntaan parani. Poliittinen vasemmisto Suomessa vastusti tätä, tai hyvin monet siellä vasemmiston suunnalla, mutta läpi se vaan runnottiin, kun Neuvostoliitto siihen myöntyi. Sitten tosiaan tämä ETYK, suurvaltojen keskusteluyhteyden avautuminen, ja tosiaan Kekkonen itse piti tätä hyvin merkittävänä tapahtumana. Toivoi jopa sitä Nobelia, mutta niin kuin sanottu, niin sitä ei sitten tullut. No, Kekkosen merkitys. Hän on Suomen pitkäaikaisen presidentti. 25 vuotta, kukaan ei ollut pitempään. Tasapaino oli kylmän sodan aikaisena idän ja lännen välissä. Erittäin hankala tehtävä, erittäin vaativa tehtävä. Ei missään nimessä niin kuin olisi ollut helppo kellekään, mutta sitten varjopuolena on tämä suomettuminen, eli se, että miten Kekkonen sen sitten hoiti. Että hän oli tämmöinen urkki, hänestä luotiin tämmöinen selkeä hahmo, semmoista imagon luontia, brändin luontia, johon sopii, niin kuin tämmöinen, tai se sopii tämmöiselle tahtopoliitikolle, että hän oli tosiaan tämmöinen niin kuin jätkämäinen, tai halusi luoda semmoisen jätkämäisen kuvan, semmoinen kova äijä, joka käyttää sitä poliittista valtaa vähän niin kuin joku pienemmässä asemassa oleva joku tukkijätkä tai raskaan työn raataja lauantai-iltana saunan päälle juo pullon kossua ja sitten lyö nyrkillä turpaa jotakuta, joka sönköttää vastaan, niin se Kekkosen vallankäytöstä luotiin vähän semmoista kuvaa, ja semmoinen se pikkusen olikin. Ja tämä johti sitten siihen, että Suomen valtiosääntöä muutettiin, että ei voisi olla yhtä pitkäaikaisia presidenttejä, se valta ei voisi keskittyä kenellekään enää niin kuin samalla tavalla. Ja tämä on nimenomaan sen Kekkosen kauden seurausta, että meillä on nykyisenlainen perustuslaki. Et Kekkosen toimintaa voidaan tulkita hyvin monella eri tavalla, ja hänet voidaan nähdä positiivisessa valossa tai sitten hyvin negatiivisessa valossa, ihan riippuen siitä, että kuka niin kuin tätä tulkintaa tekee. Mutta joka tapauksessa tulkinnan tekemisessä, niin siinä on hyvin hankala aina hahmottaa, että mikä osa siitä Kekkosen politiikasta on niin kuin Suomen etujen ajamista, ja mikä tässä on sitten Kekkosen tai Urkin niin kuin henkilökohtaisten etujen ajamista. Et sanotaanko, että niin kuin suurimmaksi osaksi Kekkosen ja Suomen edut meni yksiin, kun hän oli presidenttinä, mutta sitten välillä niin on vähän vaikea niin kuin tulkita, että kummanko etuja siinä nyt enemmän ajetaan. Vaikka nyt tosiaan esimerkiksi se noottikriisi tai puhumattakaan jostain poikkeuslaista 7.3. No, muita videoita on kaksi versiota Kekkosen kaudesta, eli on lyhyempi ja pitempi, aiemmin tehtyjä, suoraan 8-luokan kurssiin liittyviä. Sitten tämmöinen Kekkosen kauden erikoisuudet ja sitten tämä siirtymäkausi Kekkosesta Koivistoon. Tuossa Kekkosen kauden erikoisuuksissa käydään läpi vähän tarkemmin just esimerkiksi vaikka noottikriisiä tai poikkeuslakia. Lähteenä on käytetty pääasiassa kansallisbiografiaa ja sitten Wikipedia Kekkonen artikkelia, että näistäpä ja sitten mitä nyt omasta muistista on löytynyt. Mutta tässäpä tämä.